Hyvälaatuinen kylvösiemen on laadukkaan ja korkean sadun perusedellytys. Sertifioitu eli virallisesti tarkastettu kylvösiemen on varma valinta tavanomaisesti tai luonnonmukaisesti tuotetun sadon tuottamiseksi, sillä se on hyvin itävää, puhdasta, lajikeaitoa ja hukkakauratonta. Sertifioimattoman eli niin sanotun harmaan kylvösiemenen markkinointi on kielletty. Markkinoinniksi luetaan myös maatilojen välinen siemenkauppa. Tässä videossa kerromme, miksi kylvöillä kannattaa käyttää sertifioitua siementä ja mistä sen tunnistaa. Naapuritilalta hankitun harmaan tarkastamattoman siemenen käyttö on iso riski. Siemenen laadusta tinkiminen voi nostaa rikkakasvien tai hukkakauran torjunnasta aiheutuvia kustannuksia sekä korjuukustannuksia ja aiheuttaa sadon määrän ja laadun alenemisesta johtuvia menetyksiä. Lisäksi ostaja jää vaille kuluttajan suojaa, jonka saa sertifioitua siementä ostaessaan. Ostaja itse vastaa syntyneestä vahingosta, jos harmaan siemenerän mukana tilalle leviää esimerkiksi hukkakauraa. Sertifioidun siemenen tunnistaa siemenpakkaukseen kiinnitetystä vakuustodistuksesta, jolla annetaan ostajalle tarpeelliset tiedot kylvösiemenestä. Tietoja tarvitaan muun muassa oikeaa kylvömäärää laskettaessa. Vakuustodistukset tekee Ruokavirasto, ja ne tulostetaan joko Ruokaviraston siemenyksikössä tai pakkaamoluvan saaneessa pakkaamossa, jolle on annettu oikeus tulostaa vakuustodistukset itse. Vakuustodistuksessa on kauppaeränumero, jolla siemenerä pystytään jäljittämään taaksepäin monta sukupolvea lajikkeen hyväksymisestä alkaen. Vakuustodistuksessa on myös tieto, milloin siemenerästä on otettu näyte sekä pakkauksen nettopaino, tuotantomaa ja erän pakkaaja. Viljeltävän kasvilajin ja lajikkeen valintaan vaikuttavat tilan tavoitteet ja tarpeet. Viljelijän kannattaa valita tilalleen parhaiten soveltuvat viljelykasvit ja lajikkeet. Sertifioidun siemenen lajipuhtauden, lajikeaitouden sekä hukkakaurattomuuden varmistaminen alkaa jo siemen viljelyksellä. Tehtävään koulutetut tarkastajat tarkastavat kaikki siementuotantoon tarkoitetut pellot. Siemenerän lajikeaitous tutkitaan Ruokaviraston siementarkastuksen koekentällä kaikista siemeneristä, joita voidaan käyttää sertifioidun siemenen tuottamiseen. Lajikeaitous tutkitaan koekentällä vertaamalla näytettä lajikkeen verrannen näytteeseen, jonka kanssa näytteen on oltava täysin samanlainen. Vakuustodistuksesta näkyy, onko siemen peitattua ja mitä peittausainetta on käytetty. Peittaus tehoaa siemenissä oleviin punahomeisiin, mikä voi vähentää dontoksiinien määrää. Jos siemen on peittaamatonta, on laboratoriossa tutkittu, että siemen levintäisten tautien raja-arvot eivät ylity. Esimerkiksi ohran lentonoki on siemen levintäinen tauti. Vakuustodistuksesta selviää myös itävyysprosentti, eli normaalisti itävien siementen prosenttiosuus, sekä päivä, jolloin itävyys on määritetty. Viljojen itävyysprosentin on oltava vähintään 85% ja esimerkiksi härkäpavulla 80%. Siemenen itävyys määritetään kansainvälisillä menetelmillä, jotka on hieno säädetty pohjoisten olosuhteiden lajeille. Joinakin vuosina osa siemenistä on syvässä itämislevossa. Siemenlaboratoriossa on keinot syvänkin itämislevon purkamiseen. Siemenestä kehittyvän juuren, itutupen ja lehden on oltava terveitä ja hyvin muodostuneita, jotta kasvista tulee elinvoimainen ja satoisa. Puhtausmäärityksessä selvitetään roskapitoisuus ja tunnistetaan muut siemenet. Lisäksi määritetään myös torajyvät ja öljykasvinäytteessä pahkat. Rikkojen siemeniä, torajyviä ja roskia ei saa esiintyä liikaa. Hukkakauraa sertifioidussa siemenessä ei ole. 1000 siemenen painoa tarvitaan yhdessä itävyysprosentin kanssa sopivan kylvömäärän laskemiseen. Paino lasketaan koneellisesti. Siementen ja siemenperunan pakkaaminen on luvanvaraista toimintaa. Pakkaamon on haettava toiminnalleen lupa Ruokaviraston siemenyksiköstä. Vain luvan saaneet pakkaamot saavat kunnostaa ja pakata sertifioitavaksi tarkoitettuja siemeneriä. Vain sertifioituja eriä saa markkinoida kylvösiemeneksi. Luvan saaneita siemenpakkaamoita on Suomessa noin 140. Luettelo niistä löytyy Ruokaviraston nettisivuilta. Sertifioitu siementavara on laadukasta ja täyttää lainsäädännön vaatimukset.
Sertifioidun siemenen pakkaus sisältää vain pakkauksen vakuudessa ilmoitettua lajiketta. Se on hyvin itävää ja puhdasta. Sertifioidussa siemenessä ei esiinny hukkakauraa. Laadukkaan peittauksen ansiosta sertifioidussa siemenessä ei esiinny siemenlevintäisiä kasvitauteja. Sertifioidulla siemenellä kylvettyä peltoa on ilo puida.